No niin, tervehdys taas kaikille. Mulla on ollut varastos kromiklippejä venamassa, että kaikki stuntit on vanhentunut rikoksena, että niistä uskaltaa täällä YouTubessa näyttää, ettei käy matchdat. Eli jos te haluatte ajaa ylinopeutta tai keulia julkisilla teillä, niin pitää vaan venaa pari vuotta ennen kuin julkaiset ne videot. Mullahan on tässä about semmoset 12 tuntia ajeluklippejä ja perseilyä kromilla, ja mä aion nyt istua kaikkien niiden läpi ja heittää jotain ovelaa kommenttia. Tässä on siis aivan helvetin iso homma, joten te ootte kyllä vähän ehkä tykkäyksen velkaa. Että kesän alussa mun GoProssa oli jotenkin rikkinäinen muistikortti, niin me menetettiin aika monta eeppistä klippiä, mutta eiköhän tässä ole tarpeeksi kontenttia videoa varten. Pidemmittä puheitta, tässä oli Gromi-kesä. Tässä on ensimmäinen video Gromilla ajelusta. Mulla oli tähän aikaan vielä derpi, joka toimi vessapaperitelineenä. Varmaan monet voi samastua siihen fiilikseen, että mä ostin Gromin talvella venaamaan kesää, ja sitten oli tosi vaikeet venaa, että lumi sulaisi. No eihän kukaan semmoista jaksa venata, joten tässä mä menen mun pihaan ajamaan, ja tajun, että eihän ne kesärenkaat pidä ollenkaan lumella. No, sitten pitkän ja hartaan odottelun jälkeen lumet alkoi sulaa sen verran, että pääsi tielle asti ajamaan. Tässä meitsi siis ajaa ekaa kertaa Gromilla tiellä. Mullahan on aina ollut suuria vaikeuksia päättää, millaisen ajoneuvon mä haluan ostaa. Kun mä kevaria kattelin, niin mä mietin eka husseja ja kotareita, sit mä katoin dukeja ja nelarihusseja, kun mä tajusin, että niillä voi ajaa monta kertaa pidempään kuin kotarilla samalla rahalla. Koska ei se hauskuus ole kiinni siitä tehosta, vaan siitä, mitä sä sillä pyörällä teet ja kenen kanssa. No, mähän olin ostamassa kevarimankia, kun en mä edes tiennyt, että Suomesta saa gromeja, mutta eräänä kauniina päivänä Juhis Racing kävi ostamassa itselleen Gromin, ja kyllähän mä sit tiesin heti, että mä haluan semmosen itellenikin, koska Gromihan on oikeastaan vaan kaksipaikkainen kevarimanki ruiskulla ja muilla hienouksilla. Tässä mä kokeilen ekaa kertaa antaa vähän enemmän kaasua Gromilla. Harmi, että kameran linssi on huurussa, niin mittaria ei näy. Mä oon havainnut semmosen jutun, että kun sä ostat uuden entistä tehokkaamman ajoneuvon, niin se tuntuu nopealta vaan ihan muutaman päivän, ja sit siihen nopeuteen tottuu. Mä en tiedä, onks siinä sit joku yläraja, että voiko 1000 hepposen supran kiihtyvyyteen tottua. Mut Gromin kanssa se on ainakin ollut totta, että siihen tottuu aika nopeesti. Mä löysin tämmösenkin videon mun kamerasta, että mä en muista yhtään mikä tän funktio on, mut no. Ja tässä taas on meikäläinen ekaa kertaa tankkaamassa Gromia. Gromis oli kyllä tosi jees, kun sillä ajaminen oli melkein ilmasta, kun se kulutti täydellä huudatuksella semmoset 2,2 litraa satasella. Eli jos mä pistin tankin täyteen jollain vähän vajalla vitosella, niin sillä pystyi ajaan jonnekin Helsinkiin asti. Tosiaan jotkut saattaakin muistaa, kun Gromia koitettiin varastaa. Eli mä asuin vielä noissa nistikerrostaloissa, niin meillä oli vähän kyseenalaisia naapureita, joita kävi poliisit aika usein moikkaamassa. No, yksi päivä kun mä saavuin Gromilla himaan, niin ne oli kauheen kiinnostuneita siitä, että mikäs pyörä tää on ja paljonko tämmönen maksaa. Ja sitten nää tyhmät niistä oli koittanut tunkea ruuvimeisseliä meidän autotallin älylukkoon, jolloin se meni niin kiinni, että sitä ei saanut enää edes avaimella auki. Onneksi nää jäbät ei kuitenkaan päässyt sisälle varastaa mun rakasta Gromia. Tässä taas on meikäläinen ekaa kertaa Gromilla moottoritiellä. Gromi meni GPS:ään semmoset 115, jos oli ihan muna-asennossa eikä tuullut tai ollut ylämäkeä, niin sit sai just ja just GPS:ään 119. Mut toisaalta eipä se oikeastaan haitannut kuin pelkästään moottoritiellä, ja kyllä sitä vähän hitaamminkin perille kerkee. Mähän sitten tein Gromilla aikamoisia roadtrippejä, joille mä en ois ikinä lähtenyt kaksitahtikevarilla. Mä ajoin aika monta kertaa pornaisiin asti seikkailemaan, jolloin tuli helposti ajettua joku 600 kilsaa viikonlopussa. Vittua. Keltaisesta tuhon kohdalla. Meinaatko, että täällä voi ampua nyt vettä tästä? Joo. Vähän samaan tapaan kuin Derpin kanssa, koko kesä meni oikeastaan niin, että mä lähdin aina keskellä yötä ajelemaan pitkin Valkeakosken tyhjiä katuja, ja sitten päivällä kokoonnuttiin Säterin kuuluisalle keulintasuoralle polttamaan kumia ja perseilemään.
Mun mielestä tää klippi jotenkin kuvaa aika hyvin, millaiset kelit Suomessa on kesällä. Tässä klipissä meitsi menee TSKM isojen poikien miittiin, ja meidän piti liittyä letkaan tästä Valkeakosken kohdalta ja jatkaa siitä matkaa. Mutta valitettavasti mulla oli puhjennut takarenkaan kumi, joten se jäi vähän haaveeksi. Mutta ainakin mä pääsin morottaa V-Parttia ja Sebua ja muita hienoja tubettajia ja ihmisiä. Saatana! Tää tarvii tarra! Meidän Sebu pitää kans just tosiaan tyttöskootterit vetää niin. Juu, 4-5. Tännekin olisi kiva ollut tulla. Marko voi mennä. Mulla on rengaspaine takana ihan olemattomasti. Mulla on rengas tyhjä. Tässä vaiheessa me käytiin ostamassa mun GoProhon uusi muistikortti, niin että osa klipeistä ei vaan katois muistikortilta. Mutta jostain syystä tää muistikortin vaihdos nollas mun GoProon asetukset, joten pari seuraavaa klippiä on 4/3. Sori siitä. Mutta kun me ajettiin Pirkkalasta himaan, niin me spotattiin Wild Tony Place ajamassa sen mankilla. Mä näyttää vähän Tony Placeilta. Tässä kohtaa mun piti mennä 160cc mankin kanssa viivoille, jos siinä siis ees oli 160 kone, koska mä en muista. Mutta valitettavasti manki lahosi lähtöviivalla. Tässä mä ja kaikki säterin jonnet oltiin menossa levalle grillaamaan. Terkkuja vaan pojille, jos katotte tätä. Oliko sun kenkäs? Oho. Keulin nyt vähän. Tässä on taas mä ja Juhis Racing viivoilla. Meillä oli about samat viritykset meidän gromeissa, mutta jostain syystä Juhiksen gromi jäi reilusti mun tehopelille. Tässä taas säterin suoralle saapui kuuluisa Tony Place, ja meitsi pääsi kojottamaan Tonin mankia. Kolmosesta. Toi on vaan semmonen aika repeävä, mikä tossa on. Tässä meitsi näyttää speedrun taktiikan, eli mä valun gromilla menemään, samalla kun pistän hanskat käteen, niin ei tarvi pysähtyä ollenkaan. No mutta joo, tässä on aika lailla kaikki videot, mitä mä kuvasin gromista. Vaikka mulla olikin tosi vaikea valita, minkä kevarin mä haluun, niin kyllä toi gromi oli tosi hyvä valinta. Ei mulla ollut ikinä mitään ongelmia sen kanssa, ja sillä oli tosi kiva ajaa. Mutta mulla oikeesti meni tosi kauan käydä 12 tunnin eestä gromilla ajelua läpi, joten olisi jees, jos jätät tykkäyksen, jos tykkäsit, ja muista tilata se kanava, jos haluat, että mun videot ilmestyy aina välillä sinne sun YouTuben etusivulle. Tai sit ei ilmesty, toi YouTuben tilaussysteemi on vähän RNG. Mutta kuitenkin, moro!